Mikä tutkija ja näyttelyn tuottaja Johanna Björkman sulle on ollut semmoinen aha-elämys tätä näyttelyä rakentaessa? No aha-elämyksiä oli varmaan paljonkin, että aihepiiri ei mulle ollut henkilökohtaisesti hirveän tuttu, mutta sellainen ajatus, joka tuli tietysti alusta lähtien, että kaupunkiviljely Helsingissä ei nyt ole todellakaan mikään uusi ilmiö, että ainahan täällä on niin kuin viljelty. Et se on tietysti se hauska, ja sitä on nyt yritetty tuoda näyttelyssäkin vähän esille, että ihan kantakaupungissakin on 100 vuotta sitten tietysti niin kuin ollut näitä omia viljelypalstoja, että silloin on ollut tietysti pakkokin kasvattaa itse sitä ruokaa. 25 vuotta tätä työtä on omalta osaltaan tehnyt Dodo ry. Mä meidän D-t mennä T-t muuttua D-ksi, kun Dodosta alkaa puhumaan. Dodo viestintäpäällikkö Elisa Niemi, mikä sulle oli semmoinen onnistumisen hetki ja sellainen, että sä olit silleen, että jes, tämän projektin tiimoilta? No kyllähän tämä lähtökohta vaan se, että me päästään esille tällaisessa paikassa, on tosi upea. Ja että saatiin sitten vielä toi oma osio tonne, missä kerrotaan ihan Dodosta, että mistä kaikesta meissä on kyse. Moni tätä varmasti miettii, vaikka kuten Johannakin tuossa sanoi, että pitkät perinteet jo asialla on, mutta kun urbaanista viljelystä puhutaan, niin saattaa tulla kysymys mieleen, että miksi? Minkä takia kaupungissa pitäisi mitään viljellä, kun sitä vartenhan meillä on tuolla pellot? Kuinka se on, Elisa Niemi? No, Dodo aloitti kaupunkiviljelyn tavallaan tuomisen Suomeen jollain tavalla 2008 siinä paikkeilla. Eli silloin tuli sellaista uutta buumia esimerkiksi Berliinissä, isoissa eurooppalaisissa kaupungeissa. Eli ehkä siinä oli se, että ihmiset oli vähän etääntynyt siitä, että miten se viljely siellä maaseudulla tapahtuu, ja sitten sitä haluttiin päästä tekemään täällä ihan missä me kaupunkilaiset ollaan ja saada sormet multaan. Ja sitten se lähdettiin kokeilemaan ja se oli tosi innostavaa, kun sieltä ihan oikeasti sitten kasvoi satoa. Yllättävän pienelläkin alalla saa paljon satoa. Täällä näyttelyssä kasvaa paraikaa. Pottuja muun muassa. Onko tämä Johanna Björkman ensimmäinen tämmöinen näyttely Suomen kaupungin tai Helsingin kaupunginmuseossa, mikä on osittain elävä? No kyllä tämä taitaa sellainen olla, että meilläkin tietysti niin kuin suhtauduttiin innostuneesti, mutta et hieman ehkä sillä varauksella, että hetkinen, että tuodaanko eläviä kasveja museoon, ja meillähän on sellaiset säännellyt olosuhteet periaatteessa museossa, mutta toisaalta niin kuin tämä on ihan loistavaa, että me voidaan tuoda tällaisia niin kuin kokeilujuttuja tänne. Meillä on siis ilmaperunoita, meillä on mikroversoja ja sieniä nyt museossa ensimmäistä kertaa näytteillä. Ja kaikki niistä harkittuja haluan vielä mainita, että ne sienetkään ei ole ylimääräisiä asukkeja täällä. Tämä on siis, kuten kerroit, niin tässä valotetaan näyttelyssä historiaa, mutta myös tätä päivää ja tulevaisuutta. Minkälaisilla muilla esimerkkeillä ja keinoilla tätä on haluttu ihmisille tuoda ymmärrettäväksi kuin näillä ihan kasvavilla eliöillä? Joo, tosiaan meillä on aika lailla niin kuin tulevaisuuspainotteinen niin kuin näkökulma tässä näyttelyssä, että tavallaan ollaan mietitty sitä, että kaupungit kasvaa, on niin kuin tämä suuri urbanisoituminen nähtävissä ympäri globaalisti, ja kaupunkien täytyy toimia niin kuin ruoantuotannon paikkoina, että ruokaa täytyy niin kuin kasvattaa myöskin kaupungeissa, ja sitä kasvaa jo nyt kaupungissa ja tuotetaan ihan niin kuin teollisesti, ja täällä me ollaan haluttu toisaalta niin kuin tuoda sellaisia jo nyt olemassa olevia juttuja, ja sitten toisaalta niitä, mitkä voisi olla tulevaisuudessa mahdollisia. Ja sitten samaan aikaan me ei olla haluttu niin kuin dodolaisten kanssa antaa mitään niin kuin valmiita vastauksia, vaan enemmän kysyä, koska tämä on aika kompleksinen ja monipuolinen asia, niin kuin koko tämä ruoantuotantokysymys tulevaisuudessa, että ollaan kysytty asiantuntijoilta ja saatu monenlaisia ja monista näkökulmista tulevia vastauksia. Ja tosiaan yksi keino, mitenkä tähän asiaan voi lähestyä, on vaikka tuolla pihalla oleva kasvattamo, mistä voi napsia omaan suuhunsa myös ihan täällä keskellä Helsinkiä kasvaneista tuotteista. Dodo ry:n viestintäpäällikkö Elisa Niemi, tuossa Johanna puhuu tulevaisuudesta. Mitä sä uskot tai ehkä paremminkin toivot kaupunkiviljelyn osalta tapahtuvan tässä ihan lähitulevaisuudessa?
No hienoa, että yritykset pääsisivät eteenpäin siinä, että tosiaan voi ottaa erilaisia tiloja käyttöön ja hyödyntää uutta tekniikkaa, eli saada mahdollisimman ekotehokkaasti tuotettua ravintoa ja niin, että vettä ei mene paljon, valoa ei tarvita paljon. Et se on hienoa, että meillä on uusia mahdollisuuksia. Mitä sä sanoisit, että mikä jarruttaa asioita menemästä eteenpäin? No varmasti, kun asiat on uusia, niin vaikka, että ei ole yrittäjät saanut vaikka koulutuksessaan mitään valmiita vastauksia, vaan niitä täytyy vaan hakea ja etsiä ja kokeilla. Ja siinä on kyllä jo kenelle tahansa uudelle yrittäjälle niin ihan tarpeeksi tämmöistä kynnystä lähteä hakemaan. Mutta kun täällä näyttelyssä kattelee ympärilleen, niin valtavan paljon erilaisia firmoja, yrittäjiä, aktivisteja on tähänkin saatu kerättyä, jotka omalta osaltaan kaupunkiviljelyä vie eteenpäin. Ja Ollille vielä ihan vinkkinä tähän loppuun, kun kuulin, että olit niin tosi huolissaan siitä, että sä et saa basilikaa kasvamaan, niin siihen on olemassa selitys. Joo, kerro. No se on se, että tuommoisessa, mikä se nyt onkaan, mä unohdin ihan sanan, siis kasvihuoneessa kasvatetut monet salaatitkaan, mutta myös yrtit, niin niissä on niin pienet ne juuret, että ei ne enää elä siitä muuta kuin just sen verran, että ne, mitä ne elää sieltä kaupasta kotiin. Jotenka älä turhaan piiskaa ittees tämän asian tiimoilta. Sen sijaan tuppa vaikka tänne kaupunkiruokaa näyttelyn tutustumaan, miten sä saat kasvamaan paremmin niitä erilaisia kasveja siellä himassakin. Kiitoksia vinkistä. Ja muuten vinkkiä tuli myös monilta kuulijoilta tähän porkkanan kasvatukseen. Porkkanat pitää harventaa. Jokainen porkkana tarvitsee tilansa. Tällaistakään asiaa ei kaupunkilaispoika tiennyt. No niin, en minäkään tiennyt, mutta aina sitä oppii jotain uutta. Kiitos tästä myös valistuksesta tutkija ja näyttelyntuottaja Johanna Björkman Helsingin kaupungin museosta. Kiitos. Ja Dodo ry:n viestintäpäällikkö Elisa Niemi, oikein mukavaa jatkoa. Kiitos.